Tervetuloa tänne radalle.comin juhannusfestareille, jossa ajetaan Time Attack Finlandin 3. osakilpailu ja samalla Neta-sarjan ensimmäinen osakilpailu. Pikkusen sää on, niin kuin näkyy, lonkeron harmaa, mutta se on ihan tyypillinen juhannussää. Ei mitään, mennään katselemaan kuinka kilpailut toimii. Unlimited 3 tänään, Antti Oksa. Sulla oli tossa jotain pientä hässäkkää Superläpillä. Kyllä oli. Joo, minkälaista? Oliko huurua vai vettä? No kun mä en näe mitään tuolta autosta, niin mun on helvetin hankala ajaa sillä. Mitäs muuten päivä? Perkeleesti vettä ja kaikkea muuta? Niin, siihen asti oli niin kuin kaikki ihan hyvin ennen kuin meni tuulilasi pimeäksi. Aikaa joissa sitten oli kans jotain, alkoiko renkaat sulamaan alle? Joo, väärällä renkaalla mentiin tonne kuivalle radalle. Mites kausi jatkuu tästä? Mennään saunaan. Okei, sinappi vai ketsuppi? Pippuri. Michelin vai Continentaali? Dunloppi. Tytöt vai pojat? En tiedä, kun ei ole kokeillut poikia. Lothari vai Jeppe? Melkein voisin tuohon sanoa, että ei kumpikaan. Hyvää juhannusta! Niin, sitä samaa.
Sami Hirvelä, tänään modi alle 3 litrasten voitto. Mites toi sää? No, sää oli tämmönen monsunisade puuttu, mutta hyvin pärjättiin kuitenkin. Käytitkö sadekelirenkaita ollenkaan vai vedeltiinkö samalla koko ajan? Ei, nää on aina sadekelirenkaat, mitä tässä on. Et kuvio niissä on, niin se riittää. Miten toi lajittelu lähti käyntiin? Tai aikajot? Aikajot lähti aamulla ihan hyvin. Et siinähän se eka lajittelu oli märällä ihan kokonaan ja sato vettä ja toinen sitten oli kuivuaskelissa. Et vähän missattiin nopeimmat kierrokset tokan lajittelun lopussa, mutta kyllä se riitti näköjään silti tänään. Mites loppukauden suunnitelmia? Mitäs meinaat puuhastella ja ajaa? Koko kausi ajetaan, jos vaan renkaat kestää. Että samoin renkaalla meinataan mennä koko kausi tälleen pikkubudjetilla. Niin joo, ei vedetä ison maailman budjettia, että laitetaan 600 kappalerenkaat heti kerrasta. Ei. Kato, yhdellä sarjalla koko kausi. Et jätetään minimikierrokset sitten. Alright, ei mitään. Kiitoksia ja paljon onnea voitosta. No niin, kiitos. Sebastian Engblom, sä ajoit tänään ekaa kertaa taimatäkkiä tällä sun drifting-tykillä. Miltä se tuntuu ajaa varsinkin tuolla märällä? Olihan se ihan hauska. Liukasta oli. Auto on tosiaan tehty driftingiin eikä tähän taimatäkkiin, niin Kyllä vai. liukasta. Kyllä. Ei meinannut pitoa saada millään. Ei keulaa eikä perä. Meinaatkos kesäaikana kokeilla uudestaan? Kyllä varmaan, jos on kuivaa vaan. Niin ei tossa oikein. Vaikka siihen pitoon on tehty paljon tekniikkamuutoksia, niin ei se oikein tuo taimatäkki toimi. Ei sitten millään. No niin, ei mitään. Kiitoksia ja mennään Kiitoksia. vielä kauden jatkoessa. Kyllä vain. Rosa Strander tänään ekaa kertaa tällä kaudella. Miltä se ajo tuntui? No vähän oli märkää ja liukasta, mutta rutiinia hakiessa. Auto toimii nyt ja Joo. mukava ajaa. Kyllä, saatiin kuntoon. Mitäs loppukauden suunnitelmia? Pitäisi sarjaa ajaa loppuun asti ja katsoa sitten. Rutiinia haetaan ajamiseen ja kilpailusuorituksiin. Ja Mikä on saanut neidon tällaiseen lajin pyörteisiin? kyllä se on rakkaudesta lajiin. Se on tullut kulkee suvussa toi motorsportti, että sieltä se tulee. No niin, ei mitään muuta kuin kiitoksia ja tsemppiä loppukauteen. Kiitos. Ja sieltä lähdetään. Sivonen Oksa, Toivonen Dalpakka ja Englumi veti tollaisen näytöskierroksen. Pää suoraa. Antti yrittää haastaa siellä jo Samia, kunnes mennään pääsuoran loppuun. Tuleeko siellä jo ohitus? Lähekkäin on, mutta ei vielä pysy Sami edellä. Sen jälkeen Toivonen vähän jää poista lootuksella ja Dalpakka enemmänkin. Kahden kärjen kamppailu tää näyttäisi olevan. Katsotaan kauanko Oksalla pysyy ikkunat auki. Antti Oksalla siellä tällä hetkellä joko tuulilasi huurussa taas tai sitten Audi. Audissa alkaa olla jonkunlaista häiriöä. Hitaasti tulee sieltä niin sanottua driftikurvia. Ja sieltä tämän päivän radalle.comin juhannuksen ja Taimatäkin GT Race voittoon Aper Finland ja Sami Sivonen.